perussuomalaisten toisen kauden kansanedustaja Uudeltamaalta. Ja pyrin nyt sitten kolmannelle kaudelle, jatkokaudelle eduskuntaan. Ja 8 vuotta olen tehnyt terveydenhuollon eteen, vanhustenhoidon eteen, työllisyyden eteen ja niiden heikompi äänestä ihmisten eteen työtä eduskunnassa. Ja tässä on kortti ja täällä kortin takana, niin aina kun tänä päivänä kun haetaan työtä, niin pitää se CV tehdä. Niin mäkin olen tehnyt CV, niin ja täällä kerron, mitä kaikkea on siellä eduskunnassa saanut 8 vuoden aikaan. 91 erilaista aloitetta, siinä on lakialoitteita, toimivia aloitteita, talousarvioaloitteita ja 200 kirjallista kysymystä ja liki pitää 800 puheenvuoroa. Siinä on valtava skaala erilaisia asioita ja ehkä jotakin, mitä haluaisin nostaa, niin on lakialoitteita, joita on läpi. Muun muassa vammaisneuvosto on tullut lakisääteiseksi, tein siitä aikoinaan lakialoitteita ja saatiin se menemään sitten läpi ja nyt vuoden alusta astui voimaan kaikkia asevelvollisia, eli varusmiehiä, vapaaehtoista asevelvollisuutta suorittavia naisia ja myös siviilipalvelusta suorittaviin liittyvä laki, eli jos sattuu siellä palveluista suorittaisiin, niin tapahtuu tai vaikka niinkin ikävä surullinen kuolemantapaus, mikä esimerkiksi Raaseporissa ja Rovajärvellä tapahtui, niin vastaisuudessa on oikeus saada tuntuvia korvauksia niistä kärsimyksistä, mitä noissa asioissa tapahtuu, vaikkapa vammautuminen. Niin voidaan alustaa sitä korvaa lakia. 2 vuotta sen lakialoitteen kanssa taini ja luojan kiitos meni läpi. Niin tämmöisillä ihmisten teemoilla on liikkeellä ja mä oon aina tavoitettavissa ja kierrän myös vaalien välillä pitkin ulkomaata, mutta myös koko Suomessa. Että mä heti tulee raitteeni, että mä oon koko Suomen kansan edustaja ja ajan kyllä ihmisten asioita ihan sieltä vauvasta vaariin. Ja saattohoitolaki on semmoinen, mikä on nyt täytä painaa päälle, että on kirjoittanut lakipykälät ja toivon, että se joka seuraavaa kautta sitten lähtee viemään eteenpäin, niin tekisi kaikkensa sen eteen, että me saadaan Suomeen saattohoitolakiin, joka antaa subjektiivisen oikeuden jokaiselle ihmiselle hyvää saattohoitoa. Kaikki ollaan samalla viivalla. Kaikki vannetaan. Joskus ollaan niitä palvelujen pyytäjiä, anojia, saajia ja sitten pitää olla hyvät palvelut, sosiaali- ja terveyspalvelut, vanhustenhoito. Mä on sitten se keikkaileva persu, eli viime viikollakin oli yövuorossa ja puhelin soi koko ajan, että hoitajaa tarvitaan Suomessa. Mun mielestä on ollut äärettömän typerää muilta puolueilta, kun he on jo 1,5–2 vuotta sitten ilmoittanut, että perussuomalaiset eivät ole heidänkaan hallituskelpoisia. Eli nämä nykyään vallassa olevat puolueet niin tavallaan pyyhkivät pöydän suomalaisella äänestäjällä. Eli he on sitä mieltä, että jos suomalaiset äänestää perussuomalaisia, niin perussuomalaisten puolue ei ole hallituskelpoinen. Mun mielestä on käsittämätöntä. Tässä on kysymys vallasta ja vallan tulee vaihtua Suomessa. Perussuomalaiset on siellä tavoittelemassa pääministeripuolueen paikkaa ja sen jälkeen sitten katsotaan, että ketkä ja mitkä lähtee sinne hallitukseen, kenestä tulee ministereitä. Terveisiä kaikille!